Tervetuloa toisen pääsiäispäivän Armon hetki -ohjelman pariin. Olen täällä Kairos Majalla ja vietämme pääsiäistä yhdessä tänne kokoontuneen joukon kanssa. Tänään ensimmäinen päivä huhtikuuta on myös se päivä, kun otan vastaan Kansanraamattuseuran toiminnanjohtajan tehtävän. Joku on sanonut leikkisästi, että menet sitten aloittamaan Kansanraamattuseuran toiminnanjohtajan tehtävän aprillipäivänä. Minä olen onneksi jo tottunut siihen, että minun elämässäni kaikki pitkäkestoiset asiat alkavat aprillipäivänä. Olen mennyt kihloihin aikanaan rakkaan vaimoni kanssa aprillipäivän aamuyönä. Ehkä se on niin, että kun on mahdollisuus sanoa aprillia, niin voi vapautuneesti olla siinä, mitä on ottanut vastaan aprillipäivänä. On ilo ja kunnia astua tähän tehtävään ja samaan aikaan sellainen kotoinen olo, sillä tämä yhteisö on ollut minun elämässäni hyvin merkityksellinen ja rakas. Kiitos siitä, että edelleen rukoilet minun puolestani ja Kansanraamattuseuran työn puolesta. On ihana tehdä työtä yhteisössä, jossa ilo, elämä, armo ja myöskin elämän syvyys armon keskellä on konkreettisesti sen yhteisön toiminnassa läsnä. Tämä toinen pääsiäispäivä on myöskin huikea päivä aloittaa tällaisessa tehtävässä. Tämähän on se päivä, kun ilosanoma Jeesuksesta ensimmäisen pääsiäisen jälkeen lähtee leviämään. Naiset lähtevät liikkeelle haudalta, heillä on kerrottavanaan suuri uutinen. Hauta on tyhjä. Opetuslapset ovat käyneet haudalla, todenneet, että näin on. Ja Raamattukin kuvaa Matteuksen evankeliumissa, että samaan aikaan oli läsnä ilo ja hämmennys siitä, mitä on tapahtunut. Tuo ilo ja hämmennys on hyvä sanapari. Ilo ja hämmennys kertoo, että on tapahtunut jotakin uutta, jotakin ihmeellistä, jotakin, mikä ei ole ihan normaalia, tavallista. Ja samaan aikaan se kertoo, että kyseessä on jokin sellainen asia, joka muuttaa meidän elämäämme paremmaksi. Ilo ja hämmennys. Joka tapauksessa on niin, että tuo toisen pääsiäispäivän hetki, kun opetuslapset tajuavat, että Jeesuksen kuolemalla onkin jonkinlainen toinen merkitys. Tapahtuu jotain sellaista, josta Jeesus on itse asiassa puhunut heille aiemmin, että se kaikki onkin totta, mitä Jeesus sanoi omasta kuolemastaan. Se tulee uudella tavalla ja uudella merkityksellä opetuslasten elämään ja se saa aikaan liikettä. Jotakin loksahtaa paikalleen. Ajattelen, että tuo opetuslasten ilo ja hämmennys on myös tänään osa Kansanraamattuseuran tapaa toimia. Me elämme armosta ja kerromme Jeesuksesta. Se, mitä meille on tapahtunut, on merkityksellistä, ja siitä me haluamme kertoa yhä uusille ihmisille. Ja samaan aikaan ympärillämme tapahtuu asioita, jotka aiheuttavat hämmennystä. Talous haastaa, kirkollinen keskustelu käy kuumana. Elämässä tapahtuu omassa elämässä asioita, jotka haastavat ilosanoman kantajaa oman elämänsä kautta. Se hämmennys, se kuuluu tähän asiaan. Se kuuluu siihen tapaan, jolla ilosanoma tarttuu ihmisestä ihmiseen.
hämmennys, elämän vaikeat asiat, elämän haasteet, jopa kiistatilanteet, ne konkretisoivat sitä, mikä on olennaista ja ydintä. Ne karsivat turhia asioita elämästämme ja ne tuovat esiin niitä asioita, jotka ovat kestäviä. Me Kansanraamattuseurassa haluamme edelleenkin keskittyä Jeesuksen rakkaudesta kertomiseen. Lopulta kristinuskossa ei ole mitään muuta erityistä suhteessa muihin uskontoihin kuin Jeesus. Jeesus on se, joka tekee meidän viestistämme toisenlaisen. Jeesuksen elämä on se, joka kertoo ihmiselle, että Jumala tuntee ihmisen elämän läpikotaisin. Hän on elänyt itse meidän kaltaisenamme. Ja samaan aikaan se kertoo, että meidän kaltaisen on ollut mahdollista päästä kuoleman rajan yli. Ja meillä on Jeesuksen antama toivo ikuisuudesta, joka muuttaa meidät ikuisiksi olennoiksi. Siksi me tarraamme Jeesukseen. Hän on se ainoa erityisyys, jonka varaan toivo kannattaa rakentaa. Siitä toivosta me olemme puhuneet täällä Kairosmajan pääsiäisessä. Siitä toivosta puhutaan Vivamossa ja muissa Eloma- ja kurssikeskuksissa. Siitä toivosta meidän julistajat käyvät vankiloissa, seurakunnissa, järjestävät tapahtumia ja iltoja, jossa joku tahansa voi kohdata tämän Jeesuksen. Ja rakas ystävä, ei ole Kansanraamattuseuraa ilman kansaa. Sinun paikkasi on äärimmäisen tärkeä. Miten sinun elämässäsi näkyy ilo ja hämmennys? Mitä ilon kohtia sinä tänä pääsiäisenä olet huomannut omasta elämästäsi, niistä asioista, joihin Jeesus voi vaikuttaa? Ja missä sinun toivosi lepää? Kutsu hyvä ystävä lähellä olevia ihmisiä tämän ilon ja toivon pariin. Ja vaikka syntyisi hämmennystä, ajattele, että se kuuluu siihen asiaan. Koska Jeesuksen voima on jotakin niin suurta, että se muuttaa perusteellisesti. Täällä Kairosmajan kappelissa, tuossa tunturimaisemassa seisoo kelohonkainen risti. Se vakuuttaa meille tänään, että Kristuksen rakkaus on jotain pysyvää. Se, mitä Jeesus on tehnyt pääsiäisenä, muuttaa maailman järjestystä perusteellisesti. Ja se antaa sinulle rakkauden, joka ei järky maailman tullessa. Se antaa sinulle rakkauden, jonka perustus on ikuisuuden puolella. Rakas ystävämme, kutsun sinut myös tänä pääsiäisenä antamaan oman uhrilahjasi Kansanraamattuseuran työlle. Tässä näet meidän pääsiäiskeräyksen lahjoitustavat. Anna oma pääsiäislahjasi, jotta ilosanoma Jeesuksesta voi levitä yhä uusille ihmisille Suomessa ja ulkomailla. Pieni lahja antaa ilon näkyä laajasti ja koskettavasti. Kiitos, että olet meidän rinnallamme, myös taloudellisesti. Kutsun sinut myös rukoilemaan säännöllisesti työntekijöidemme ja työmme puolesta. Jos sinulla ei ole vielä omaa lähettiä, voit liittyä lähettäjäksi kansanraamattoseura.fi kautta lähettäjäksi sivulla. Jos olet kohdannut jonkun julistajan, joka työn haluaa tehdä mahdolliseksi, lähettäjänä oleminen on merkityksellinen paikka. Voit silloin rukoilla sen ihmisen työn puolesta ja saat kuulla myös sitä, mitä tapahtuu. Minkälaisissa tilanteissa tuo ihminen
on saanut vakuuttaa ihmisille, että Jumalan rakkaus koskee myös sinua. Lähettäjän paikalla sinä olet merkityksellisellä paikalla, sillä silloin tuo kristinuskon ainut erityisyys saa mennä eteenpäin. Vallata ihmisten sydämiä ja muuttaa ihmisten elämää paremmaksi ikuisuuselämäksi. Siunatkoon sinua, kaikkivaltias Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Ristin luona kiusatulla, langenneella lainatulla, paras paikka on, paras paikka on. Siksi älä koskaan lähde, älä minkään synnin tähden ristin luota pois, ristin luota pois. Ristin luona ainoastaan, synnin turmelus kalastaan, voit koskaan. Ristin luona ainoastaan, sä armahtani lastaan, rauhan julistaan, rauhan julistaan. Ristin luona kiusatulla paras paikka on. Ristin luona pohja kestää, armo putoamasta estää kauhun kuiluihin. Kauhun kuiluihin. Ristin luona lepo koittaa, toivo epätoivon voittaa. Sydän puhdistuu, sydän puhdistuu. Ristin luona ainoastaan, synnin turmelusta vastaan, ristin luona kiusatulla paras paikka on.